Keskustelu, mitä tämän asian ympärillä on ollut, on minusta elitististä, moralistista ja ällöttävää. Kolhoosin väki on kerääntynyt keksimään lisää ruutia. Stalinistinen. Aloite koulun kasvispäivästä on mielestäni ideologinen eikä niinkään ympäristöperusteinen. Ei ole oikein, että ideologisista syistä pakotetaan lapset siirtymään kasvisravintoon. Kuinka johtavat poliitikot voivat kieltää kasvavilta lapsilta täysipainoisen ravinnon vedoten heidän pikkuruisen hiilijalanjälkeensä? Kyseessä on yhden ideologisen klikin henkilökohtaisten eettisten valintojen pakkosyöttäminen. Näkyy kyllä tämä vihreiden elitistinen elämän asenne ja se, että minkälaista sukupolvea he edustavat. Voisiko ajatella, että ne sais oppilaat ihan rentoutua yhden hetken sen päivän aikana ilman, että siihen sisältyisi minkäänlaista maailmankatsomuksellista aineesta? Ideologisissa elämäntapavalinnoissa pitäisi johtaa omalla esimerkillä eikä kieltää muilta ihmisiltä asioita, joita sallii itselleen. Jeesus puhui aikanaan fariseuksista, jotka asettivat toisten niskaan raskaita taakkoja, joita eivät olleet itse lainkaan valmiita kantamaan. Ja kun otetaan huomioon, miten vähän itse asiassa oppilaat ja opiskelijat pystyvät päättämään asioistaan, niistä asioista, mitä koulussa opetetaan, oppikirjoista ja muista, niin olisi ehkä hyvä, että on jotain, mistä he saa päättää, eli edes sen, että mitä he pistää suunsa. Ihan voi panna suunsa kiinni ja todeta, että tätä minä en syö. Siihen meillä on jokaisella oikeus ja mahdollisuus. Merkittävälle osalle koulun ruokailusta tehdään kerran viikossa epämiellyttävä tilanne. Mä haluaisin nähdä esimerkiksi Vallilan ammattikoulun, Haakan ammattikoulun, mitä he vastaavat tästä vaihtoehdosta. Voi olla, että siellä valistuneet nuoret haluavat rajoittaa sitä ruokaliston tarjontaa. Mä en usko siihen. Pakollinen kasvisruokapäivä tarkoittaisi käytännössä sitä, että merkittävä osa oppilaista jäisi usein ilman mieluisaa ja ravitsevaa ateriavaihtoehtoa. Jos siis kerran viikossa koulussa tarjotaan ateria, jossa ei ole lihaa, niin sen merkitys Helsingin kasvihuonepäästöihin on äärimmäisen marginaalinen. En nyt tiedä, onko se lievästi positiivinen tai negatiivinen. Mutta ei ole mitään varmuutta, että kasvisravinto helsinkiläisissä kouluissa yhtenä päivänä pelastaisi maailman. Ravinnon vaikutus hiilijalanjälkeen on marginaalinen. Nimittäin Suomessa on jo viherpäivä. Se on torstai hernesoppapäivä. Useiden kasvisruokien hiilijalanjälki on todellisuudessa suurempi kuin esimerkiksi kotimaisen sian tai kananlihan. Päästöjä siitä kyllä syntyy, mutta kunnon tuuletuksella siitä selviää. Myöskin papuja, herneitä, soijaa, joita tuodaan laivoilla kaukaa lasteittain. Kuinka paljon kuljetus ja varastointi lisäävät päästöjä? Tällainen vihreiden papupäivä lisäys saattaisi tuoda lisää kiusallisia hajutilanteita koteihin. Vai sisältäisikö se maapallon toiselta puolelta kuljetettuja ja siten ympäristöä suuresti kuormittavia raaka-aineita, kuten soijaa? Tämä tuuletus puolestaan kuluttaa energiaa, joten papujutulla ei saada energiasäästöä, siksi en kannata tätä esitystä. Siitä maailma ei pelastu. Lisäksi aloitteessa puhutaan lakto-ovo-vegaanisesta ruoasta, joka tarkoittaisi sitä, että myöskin syödään munia ja maitoa. Mistä nämä tulevat, jos eläimiä, kotieläimiä tai siis tuotantoeläimiä ei ollenkaan saa olla? Koulujen ruokailua kehitetään ekologisemmaksi poistamalla jokapäiväisestä ruokailusta ympäristön kannalta haitallisimmat elintarvikkeet eri elintarvikeluokissa. Tällaisia ovat esimerkiksi riisi kasviksista ja petokalat kaloista. Tällä tavalla me saadaan aitoa ekologisuutta aikaiseksi ruokapöytään. Ovatko hylkeiden metsästys kielletty? Ei pitäisi olla, koska saisimme silakkaa enemmän syötäväksi. Mutta nyt on hylkeitä, jotka syö sen silakan meidän puolestamme. Täällä on väitetty, että kasvisruoasta saisi aina samat ravintoaineet kuin lihasta. Ei aina saa. Nykyisinhän osa oppilaista ei nauti lihatuotteita lainkaan, eikä siksi kenties saa riittävän monipuolista ravintoa. Otan esimerkiksi niasiinin B3-vitamiinin.
Olen ymmärtänyt, että sitä on paljon viljassa ja muun muassa vehnäliseissä. Koska itselläni on keliakia, se on gluteenitonta ruokaa, en voi saada niasiinia täysjyväviljasta, mutta se ei onneksi haittaa mitään, koska sitä on runsaasti myös lihatuotteissa. Valtuutettu Kari esitti, ettei kasvisruokaa käyttävä 10-15% olisi aliravittuja tämän takia. Kuitenkin anorektikot harvoin ovat liharuoan käyttäjiä, joten anorektikot löytyvät pääasiassa tästä ryhmästä. Poikani on sairastanut anemiaa. Olin aika yllättynyt, kun lastenlääkäri kertoi, että rauta ei imeydy ihmiseen juuri ollenkaan kasviksista, vaikka sitä voi olla niissä paljonkin. Se johtuu kuulemma siitä, että kaikki vihanneksessa oleva rauta on niin sanottua ei-hemirautaa, joka imeytyy helmistöön tosi huonosti. Lihassa puolet raudasta on hemirauta, joka imeytyy hyvin. Joukossamme on kasvava määrä lapsia, jotka vanhempiensa vakaumuksen vuoksi eivät nauti lainkaan vaikkapa sianlihaa. Aloitteen tulisi sisällyttää myös viikoittainen päivä, jolloin kaikille on tarjolla ainoastaan liharuokaa. Pakkopossupäivä. Liharuokapäivästä. Olenhan sentään kulinaristikerho Eläinten hautausmaan perustajajäsen. Siten, että kasvisruokapäivinä tarjotaan oppilaille sekaruokavaihtoehto samalla periaatteella kuin nykyään on tarjolla kasvisruokaa vaihtoehtona sekaruoalle. Ainakaan rituaaliteurastettua ruokaa. Henkilökohtainen käsitykseni on, että kivikautinen ruokavalio on ihmisille sopivin. Sillä ihmisen hampaisto ja ruoansulatuskanavahan on suunniteltu sekaravintoa varten. Siinä jopa puolet energiasta saadaan proteiinista, kuten lihasta ja kalasta. Kasviksista ja hedelmistä ja rasvasta tulee loput. Lihavuus tulee varmuudella lisääntymään nuorison parissa. Varmuudella, riippumatta mitä me teemme. Kun ruokavalio nyt taas on vaihtunut runsashiilihydraattiseksi, se aiheuttaa aikuisien diabeettista yksilöissä, joilla on tuo perimä. Pelkkä kasvisruoka on helposti runsashiilihydraattista. Ja siinä keskeisenä osana on kasvisruoat, pasta ja niin edelleen. Täällä jotkut taitavat puhuivat, että kasvisruoasta on diabetes tullut. Eihän kasvisruoan pakkosyyttö mikään uusi ilmiö ole. Itse kun olin koulussa, niin siellä oli kaalikettopäiviä kerran tai pari kuukaudessa, joka tapauksessa liian usein. Vain kerran isäni uhkasi lyödä minua. Hän vaati, että syön ruusukaalia ja otti remmin. Niin kuin mun lapsuudessa, että perunavelliä on tarjolla kerran viikossa. Vierustoverini itki. Itse laitoin kaalinpalat tuonne poskilihaksiin ja kun opettajan selkä kääntyi, niin sieltä ne pulpettiin tai penaaliin työnsin. Minä sanoin, lyö mies, ja minä teen itse murhan. Minä hyppään ikkunasta. Mä en edelleenkään koske keräkaaliin mistään hinnasta. Ja ruusukaalia ei syöty, eikä syödä vasta edes